taisin olla 5-6-vuotias, kun se fiilis, minkä se toi mulle, kun joku teki maalin, niin siitä se intohimo lähti. Jostain syystä ne ekat kerrat mä muistan aina, niin mulla osui aina pallon nenään. Erittäin hyvin muistan ensimmäiset maalit ja ihan pienestä asti päättänyt, että mä haluan olla hyökkääjä ja mä haluan tehdä maaleja. Mä sanon mun vaimolle aina, että muista, että mun ensirakkaus oli jalkapallo. Että välillä tuntuu, että se on ihan sama, että teekö mä puistopelissä maalin vai teekö mä Suomen maajoukkueessa maalin. Ne on molemmat tosi tärkeitä, mutta se oli Portugalia vastaan silloin vuoden 2008 karsinnoissa periaatteessa yhden maalin päässä. Olisi itse saanut vähän paremman kosketuksen tai olisi pitänyt itse vetää siinä hetkellä eikä syöttää, niin yhtä vuoristorataahan jalkapallo on. Et yhtenä hetkenä sä teet maalia ja seuraavan hetkenä sut taklataan maassa ja suottaa päähän ja sattuu. Kyllä niitä on miettinyt jälkeenpäin, mutta ei millään katkeralla tavalla, vaan niinku todella positiivisella tavalla. Et mä toivon, että nykyhuhka menee läpi siinä samalla toteuttaa meidän kaikkien suomalaisten unelman. Jos se tosiaan tapahtuu täällä, ja, niin siis se fiilis, mä uskon, että se tulee olemaan jotain ikimuistoista.